Sinä tulpakas. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Rookeli tätä elämää! Salami, sata. Terve. Luostakaa rusta. Oh, hetkinen, ja far, jos sä olisit hamparimies. Mitä? Hamparimies. Mitä? Hamparimies. Tämä ei ole tavallinen lam. Se aikoinaan muutti nuoren miehen elämän. Nuoren miehen, joka kuten oli muutakin kuin näkee. Hintti. Ja nyt, muista. Haluan pun lamn. Kaiken muun saat pitää, mutta pulla se jää. Teko, kanat, lakanat, kanat, pakanat, Emme koskaan tule saamaan sitä tyhmällä puolella. Ja mikä nimi? Onhan mulla nimi. Häh? Ja miehen nimi on kuule. Ja mikä nimi? Kai. Siinähän se. Hintti. käy ken luokse onkalaan. Supalat ja Käy luokse onkalaan. minä vain. Kai. Kakaa. Älä koske muuhun kuin puulaan. Muista, poika. Tuot minulle pullan. Ai sen. Mitä nyt teet? Annan sinulle. Jaffa luotetuin kuin antajani. Oi sentään. Myönnä Jaffa, olet ikuinen kakka. Totta. Mä. Kuin no.